Kas, tervetuloa. Ei taida Jari Kurri, ammattilainen, tulla tämänvuotisiin Reiskahöntsyn MM-kisoihin Tampereen koulukadulle. Mutta ei se hätää. Siellä on kyllä huomattavia pelimiehiä eri joukkueissa, kuten myös FC Pispalan Tohvelisankarien joukkueessa ja 19 muussa joukkueessa. Nyt käydään siis maailmanhistorian toiset Reiska MM-kisat koulukadulla ja meno on varmasti yhtä huikeaa ja mahtavaa kuin viime vuonnakin ensimmäisissä kisoissa. Joku pakit, sitten kolme riviä ja sitten yksi. Ymmärrätkö? Peliväline on nimittäin tässä. Se on toinen niistä. Ja jaha, sieltähän se löytyy. Oikein vanha itäsaksalainen kurttu. Noin. Siinä meillä on hanuri ja kohta alkaa hanuriin vetokilpailu. Reino Pullan salaisuutena ovat Jari Litmaselta kopioidut jalat, Veltto Virtasen ryhti ja Jussi Selon ääni. Hyvä Matti! Turvallista matkaa!